oh fuck, tervetuloa tänne. Täällä ollaan taas tota Subnautican erittäin jännittävässä maailmassa. Joo. Viimeksi me saatiin juttuja tehty valmiiksi. Tänään lähdetään etsimään ne magnetaitin jostain. Sitten tota, joku pisti kommentteihin, että tota, siellä Lost Riverilla on joku semmonen toinenkin mesta, minne meidän pitää mennä jossain vaiheessa. Ihmettelee, sen tarvii oranssin tommosen tota avaimen. Ja tota, meillähän semmonen on tuolla noin, ja sehän me mennään käyttää sinne jossain vaiheessa. Mutta tänään ei varmaan mennä, kun siinä on hirveän pitkä matka. Tosin ei sitä koskaan tiedä. Eihän se pitkä matka ole, se on ihan easy mennä sinne. Siitä vaan menee tossa maa läpi. Vetämme terraformerin sinne. Joo, tosiaan yksi magnetaitti muistaakseni tarvitaan. Että saadaan toi moduuli valmiiksi. Ja se oli joku moduuli. Sonari. Joo. Eli toi meillä on toi Shed Generator. Sonar puuttuu. Vähän. Toi nyt ei ihan tasapainossa täältä ja vauhti pyörittää, vai mikä tää on? Tää on tällä ihan jees. Vähän se väpättää. Ei haittaa. Ei haittaa, kuulkaa. Kyllä se eteenpäin menee. Pyörii joku... Mitähän toi pyörisi joku pari tuhat kierros minuutissa? Kyllä se siitä pysyy, kuulkaa. Ihan hyvä. Mistä ove kiinni, ettei tapahdu hirveet. Itse asiassa avataan ovi. Ihan varmuuden vuoksi. No on täynnä. Onks tää mitä siistiä? Ei oo. Ihan jees. Okei, lähdetään menee. Aina joku pisti kommentti myös, että tota, rakenna oma saari ja tee siellä saarelle beissi. Tuolla terraformerille. Mutta mulla on beissi tossa. Minkä, saari, minkä mä oon rakentanut ihan itse. Ja siinä on tommonen pikku beissin tynkä. Tää mä oon ihan itse tein. Erittäin hieno. Ja sit siinä on tosiaan toi... Siinä saa tän Cyclopsin parkkiin. Nyt on pikkuinen esittely, jos joku ei nähnyt tätä näin. Täällä on ehkä sen verran uusi ehkä katsoji. Ja tota tälleen näin, niin pistämme Cyclops parkkiin tohon noin. Cool. Toi on kyllä siisti toi efekti. Okei. Okay. Ollaanko me tarpeeksi kaukana? Sitten katsotaan. Oh shit. Tästä kääntyy ihan easy. Easy peasy, lemon squeezy on semmonen sanonta. Ne sanoo aina jossain ulkomailla tolle. Ai niin! Sitten myös joku... Tommonen ominaisuus. Joku fade, tota, jotain. Katsotaas. Joo, tässä on Cyclops. Noin. Pysähdy. Erittäin lettu juttu. Let's go. Tää on tätä tätä Cyclopsin telakalta NS. Ei pääse kovin helposti tonne tuota tänne näin. Et se nyt tästä pääsee, mutta... Voisin tohon tehdä tota... Tonne alle semmosen tollasen noin sit sieltä tikkaput tonne ylös tätä tämmöstä. Joo, tosiaan tässä on. Tässä on tämmönen. Welcome aboard, Captain. Täältä pääsee sinne alas, sinne meidän beissiin. Ja tota... Mitäs täällä oli? Siellä on... Mulla on tommoset tervaleijona suussa tällä hetkellä. Ihan tuolla olisi mietitty, mitä mä syön. Niin, täällä on kultaa jo. Okei, tässä päästään tänne. Tänne officeen. Tässä on tämmönen hieno... lasitettu, hieno käytävä. Ja täällä on... pari posteria, sit voi ottaa snackkeja täältä. Ihan turhi potettu snacki syödä, niin vähän tossa noin. Tänne voi pistää jotain, jos haluu. Niin ei pysty pistää. Ei pysty pistää mitään. Tää pystyy pistää tohon. Pistää tänne, se on niinku meidän TJ. Aha, ei pisty siitä. Left mouse button. Mä en pysty pistää sitä tohon noin. Niin mistä se pistää? Oikeesti, hyvä. Okei, toimitusjohtaja on nyt siinä. Sanelee sieltä sanomaan. Juu, tämmönen. Tämmönen base. Onhan tässä ollut aina tommoset levikkeet.
Onko tossa ollut tommoset levikkeet aina? Nyt en kyllä muista. Mulla on semmonen muistikuva, että tässä on ihan semmonen... Nyt on kyllä pakko katsoa, mulla on niitä kuvia tuolla jossain. Katsotaan sitä custom thumbnails. Subnautica. On siinä aina ollut silloin. Jumalaata. Siinä on noita valoja vai vissiin ollut tolleen. Tuolla on vaan musta tossa noin. Cool. Okei, no mennään takaisin. Tehdään mun tämmönen juttu. Pistetään toi vielä tuohon ylös. Noin, näppärä. Welcome aboard, Captain. Welcome aboard. Okei. Nyt. Magnetite. Mistä sitä löysi? Mulla on semmonen muistikuva, että tuossa jossain saaret vois löytää sitä. Aini katsois mun se options. Water quality medium, kaikki on fade objects. Nice. Kato mitä se tekee. Joo, mitä se tekee? Pitäisikö sanoa, että fade pois? Mitä helvettiä? Pitääkö mun käynnistää kone uusiksi? Kone kuin peli. No pistää siihen. Cool. Okei, no mennään helvettiin täältä. Käydään katsoa, onks tuo tota... Ei kyllä varmaan magnetaittiin tuolla. Saari. Siinä oli timatti ainakin. Sieltä löysi kultaa. Mitä muut sieltä löysi? Jumalauta. Pistää full speed ahead. Pistää vähän nopeammin. Kuinka nopea toi menee tuolla? Tai siis... Kuinka nopeasti tää niin kulkee nyt tuolla? Täysi kulkee. Kato, ei jumma tuota kala vastaan, ei perkele, mennä piiloon äkki kalat yleiset. No ei tuu enää. Tuolla on hirveä rööri. Mikä rööri tää on? Mä oon varmaan mennyt joskus tosta rööristä. Sit pääsen deep spaceen. Okei, siihen näkyy meidän riili. Hukittava riili, se on jees. Siellä olisi titaani, mutta sitä mä nyt haluun. Mitä mä tiiin kun tos tämä tai mömmöä piti sanoa. Tai meinasin sanoa mömmöä, mutta en sanonut. Käydä katsoa mitä se oli. Toi oli kyllä jotain. Oisko toi? Hellurei! Kuka lähti kimppu? Toivottavasti se muuten semmonen iso paha susi. Ai saatana, aha tommonen runkku. Purasit perseestä. Just! Sehän oli just sitä, mitä mä halusin. Ei perse. Mitäs tää? Hail Satan, miksi sä säteilee tolleen ihanasti? Tydi! Älä nyt saatana! Nää on perseet nää sharkit. Nähä! Minä menen pois. Vihasen näköinen tämä vikone. Mä oon siellä on kaveri. Jumalauta. Älä nyt... Ei mitään. Nähä. Tosi varmaan olisi fiksumpi pistää silent mode päälle, mutta minä nyt lähden helvetin nopea karkuun. Onks me tulipalo? Ei, hyvä. Pistetään. Okei. Nyt! No vähän damakkeja otettiin. Missäs ne mun kamat oli? Mitä me tarvitsin niitä magnetite 3? Tuota noin. Sitten tuo polyanali. Mä pistin ne johonkin. Oh, toivottavasti mä pistän sinne. Hups. Sinne. Beissiin niitä.
Olisiko jopa täällä? Jossain näissä laatikoista. Suolaa? Siellä on muuten yksi tämmönen tankki. Hei! Kuka antoi luva? Kuka siellä nyt riehuu? Tuliko sen takaisin? Helvetten. Lähetään menetään. Hei, pistäs toi shit päälle. Fuck you. Hirvee örkki siellä. Olisiko nyt? Nyt on hyvä. Tuolla singaalit, täällä on. No romput. Pistikö mä johonkin näihin? Pistäis toi yksi juraniitti tonne. Juraniitti, just semmonen. Diamond. Täällä on artifaktit. Mitäs romu täällä oli? Läädit. Tuolla on sähköt. Ihan liikaa kaikkea. Täällähän ne oli. Ja noi. Eiks mun nyt oo kaikki? Katota. Juu, kyllä. Sinne lähti. Sonar upgrade. Sinne vaan. Noin. Okei. 100, 0. Ota se pois. Tähänkin voisi tehdä lisää näitä tota. Tosiaan noita Samperin Iron Powerselle. Koska ne on aika kovia. Noin. Också där. Pistää nää kuka lataukseen tänne näin. Nui. Menikö se molemmat? Nollassa oli. Olivat juu. Noin. Ja toi yksi oli täynnä. Se pistään tänne. Taas tosta. Batterit. Pistään. Ei kun toi oli täynnä. Kiitti. Sekin oli täynnä. Hyvä. Toi on tyhjä. Noin. Oliko tää tyhjiä battereita? No joo, aika tommonen semityhjä. Toi on tyhjä. Täys. Tyhjä. Okei, tuolla oli tommonen. Noi, mahtuu. Dyödi. No, toi yksi oli täys. No, ihan sama. Ihan sama, nukutaan yö pois. Tai itse asiassa olisi voinut kokeilla tuolla yöllä tätä sonaria. Jos on samalla kuin siinä tota siimotis. Shimot. Hui helkutti. Paljon exitti. Okei, mitäs tää sonar toimii? Plung! Nice. Ai se on koko ajan, eikö mitä? Kuinka se on päällä? Nice. Aika mage. Tuolla on kuin hirveä luolasta tuolla. Ihan siisti. Toimiks kameras? Toimi, ei juma. Cool! Täällä on joku tämmönen hitoro brekki. Mä oon varmaan tutkinut joku 100 kertaa. Onks tää se yksi? Juu, tää on tää. Okei. Hitto, kun tää kamera se ei pysty oikeastaan tekemään niinku käyttää sonaria tyyliin noit juttui. Okei. Tohonkin varmaan pitää löytää se blueprint tohon noin. Ai niin, tota
Mut jäi yksi vissiin tommonen PDA sinne, mistä käytiin hakemaan noi moduleitten blueprintit. Mä otin tommosta screenshottia, kävin hakee sieltä, niin hyppäsin friikämin sinne, niin huomasin, että siellä oli yksi PDA siellä niinku sen laitoksen ulkopuolella. Siinä on jäänyt. Okei, pitäis mun korjaa tämmönen eko, niin tota... juttu. Kone. Käydään vähän korjaa, ettei upota ihan saman tien. Missäs tää niitä vauriot nyt oli? Tossa on pikkureikä. Sinne hävis, kun taikaiskusta. Missäs se seuraava? Tuolla. Noin. Tähän on vissiin enemmänkin noita moduuleja olemassa tähän Cyclopsiin. Joku Fire Suppression mode. Module. Joku tämmönen. Tai ainakin semmoista, kun pisti kommenttiin mun mielestäni. Joku automaattinen järjestelmä, mikä sammuttaa tulipalot. Hetkinen. Miten me ollaan noin vähän energiaa? Niin, tää on vissiin aika tyhjä. Juu. Se on aika tyhjä. Katsotaas mitä semmonen tartti tommonen. Kaksi kristalli silikon rubberi kauperoore. Aika easy mode. Eiks mulla ollut ta... juu. Pitäisikö tehdä? Tehdään vähän lisää noita. Eiks täällä ollut näitä? Okei, se oli 2/1. Vähän nyt jäi tommonen... ai, tehdään 2 kuukaa, niin ei lopu koskaan sähkötenään. Sitten kupari. En muista enää kuinka paljon tuolta... otetaan oli vähän se... juu, semmonen sieltä. Aika jännä, että tässä pystyy tekemään tämmösiä... Iron Crystal systeemi juttui näitä powerselleen, mutta ei pysty tekemään nuclear powerselleen. Miksei? Koska me pystytään tekemään kumminkin ydinsähkölaitos. Miksei pysty tekemään tommosia powerselleen? Jumalaata, kyllä nyt pystyis varmaan ihan helposti joku semmonen pikku isotopi juttu. Nui! Kyllä nyt lähtee. Paljon meillä on sähköä kuin 1 000 000. 3 000 000. Pistetään noin tonne. Ne on täynnä vielä kaiken aika näppärää. Juu. Tääkö yhtä ramppaa, mistä ylös askokaa? Pitää noin tonne. Kuparit tonne. Kauas me on nauhoitettu. 18 minaa. Cool. Pitäisikö tuohon tota bronsointi pistää noihin ton kädet? Plum. Nice. Very nice. Okei. Mennään tänne vähän syvemmälle. Tuossa on tämmönen base jo. Tässä vaan. Noin. Sitten hypätään pois täältä. Itse asiassa syödään yksi tommonen... tuommonen. Okei, jäi vähän huonoon paikkaan. Tekeeköhän noin damakea muuten tähän alukseen? Ei. Jos jotkut ihmettelee, mikä hiton kallina. Niin... ilmakuplat. Ne vähän setittää. Noin. Nyt se ei ehkä tuu päälle. Ja nyt hypätään pois täältä.
Tää pitäis korjaakin tää juttu. Kiitti. Judy. Oliks tää inventaarissa mitä? Vaatetaan vaikka mitä kuartsia ja kaikkea. Hullu juttu, täällä on sulla litiumikin. Mä en kyllä varmaan tarvi sitä mihinkään, täällä on yksi kamerakin. Vortex Torpedo ei kyllä ikinä pistä tota torpedokättä tähän näin, että ei sen puoleen. Kummin päin mä halusin nää? No kai se nyt mitä väliä on. Storkimodule, thermal reagier, pressuri juttu. Korjataan sitä muuten sama. Onks nyt korjattu? Veikkaisin. Okei, elikkä kakkosessa on flingi, ykkösessä on tää. Okei, sitä ei pysty säätämään. Onks tätä kamaa, mitä pystyy purkaa? Purkaa, kun tätä kaivaa. Mielestäni tässä jossain lähellä oli niitä semmosia kasoja. Osu se johonkin tommoseen. Mun hitto, lähtikö täysin? Blöts! Fuck you, fuckers, fucking shot! Kuolet se? Kuolet se? Ei se kuole, okei. Okay. Ei sitten. Hei, nää näyttää siltä, niin on kuin hyökkäysvektori. Ei ollut hyvä. Vähän jännitti. Mene, mene. Sinne vaan, ihan rohkeasti. Nice. Very nice. Oh, sehän tuli sieltä läpi. Joo. Hei. Nyt meillä on kaikki, mitä ikinä ollaan tosiaan haluttu. Totta, tsekataan next time vähän lisää. Ihmetellään juttui tolleen. Ja näin. Näähän on täynnä noin. Aika nopea tuli batteri täytä. Tää on noin muuten poistas vielä. Noin. Tää oli muutama semmonen vissiin vähän tyhjempi. Toi. Kaikki muut on satkus, kyllä. Nice. Sit vaan noista vekottimista ottaa noin vielä noin patterit pois ja lataa ne siinä jossain vaiheessa. Jees. Pitää melkein tää toinen laatikko tohon noin. Toinen patterille ja toinen powercellille. Ottaa aika helvetisti nimittäin tää. Alright. Tai sit toinen tyhjillä ja toinen täysillä. Jep. Nyt! Tää episode jää tähän näin. Tää oli vähän tämmönen lyhkäisempi tänään taas. Ei siinä mitään. Ensi jaksossa voisi ehkä käydä siellä Lost Riverilla, olisiko mitään, mä tiedä. Katsotaan mikä fiilis. Jos me siellä käydään, niin mä off-camera ajelen vähän sinne lähemmäs, niin ei tarvi miljoonaa vuotta ajaa sinne. Ja siitä rataa. Mut joo, ei mitään. Kiitos kun olitte mukana ja nähdään taas ensi jaksossa. Ei mitään ihmeempiä kuin moro moro vaan. Yeah.